Tässä videossa näytän teille, miten avata megapornotölkki. No niin. Vittu mä vähän katsoa. Saatana. No niin pojat. Tässä on tää työkalu, korkin avaaja. Katsotte, laitatte sen siihen tohon. Ei vittu ota. Laitatte sen siihen tohon. Näin. Vittu kun mä saattaa ota. Ottakaa nyt. Se on raskas. Laitatte sen siihen. Näin. Ottakaa nyt se on siinä. No niin, sitten tää pitää työntää vasta. Vittu sä oot. No niin. Nyt sä täytyy sitten työntää sen tästä vaan. Hui saatana. Työntää sen siitä vaan. Kunnes se löytyy. Se on muka toimi. Näin. Siinä. Tämä on tää korkin avaaja.